Kansalaisyhteiskunnan kehittämiseen suunnatun Venäjän presidentin määrärahan myöntämisestä vastaava koordinointikomitea on julistanut määrärahan saajat. Voittajien joukossa on Karjalan Rahohan liitto, joka saa 1 000 000 ruplan määrärahan mailla käteen kyykkä kouluun projektin toteuttamiseen. Kansalaisyhteiskunnan kehittämiseen suunnatun Venäjän presidentin määrärahan myöntämisestä vastaava koordinointikomitea on julistanut määrärahan saajat. Voittajien joukossa on 970 ei-kaupallista järjestöä Venäjän 79 alueelta. Näillä järjestöille myöntämän määrärahan yhteissumma on 2 250 000 000 ruplaa. Karjalasta apua omien projektien toteuttamiseen saa 12 järjestöä, joiden joukossa on Arina Tubisin hyväntekeväisyyssäätiö, etsintäryhmät sukupolvien viestintäjärjestö, Korela kulttuurikehityssäätiö ja muita. Karjalan Rahvahan liitto saa 1 000 000 ruplan määrärahan mailla käteen kyykkä koulun projektin toteuttamiseen. Projektista kertoo liiton puheenjohtaja Natalia Varabei. Projektin tarkoitus on kehittää kyykkäpeliä kouluissa nuorison kesken. Tämän projektin rajoissa myös Suoma Valme Heksi 20 kyykkäluotikkoa annamme 15 piirilöih. Jätämme vielä näitä kyykkävehkihiä omaa käyttöön, sen takia kun Karjalan Rahvahan liitto aina järjestäytä pitää opastusta petroskoissa tai piirilöissäkin, eli myöskin tarvitsemme näitä kyykkävehkihiä. Projektin yhteydessä pidetään myös kyykkäseminaareja, joissa urheilukoulujen ja yleissivistävien koulujen liikunnan opettajille kerrotaan pelistä ja sen säännöistä. Ensi kesänä Petroskoissa järjestetään suuri kyykkäturnaus, mihin suunnitellaan kutsua koululaisten joukkueita eri piireistä. Projektin yhteydessä kuvataan myös opastusvideo ja julkaistaan kirja, johon sisältyy kyykkään liittyviä juttuja. Natalia Varabein sanoen mukaan tärkeää on myös se, että projektin yhteydessä voidaan kunnostaa Spartak-urheilukenttä, jolla pelataan kaikki kyykkäkilpailuja.